Moi. Mä ajattelin jutella tänään teidän kanssa Kickstarterista, Indiegogosta ja tommosesta niinku nettisoppailusta ennakkoon. Ihan heti video alkuun kysymys, oot sä tilannut jotain joskus esimerkiksi Kickstarterin kautta? Miten se prosessi on sun kohdalla mennyt ja voit sä suositella sitä muille? Mä ajattelin kertoa muutaman storin omista hankinnoista, esimerkiksi ton Kickstarterin kautta. Mä oon tosi varovainen rahankäyttäjä ollut aina. Yleensä. Mitä tulee mun omaan henkilökohtaiseen rahaan, mikä ei ole yrityksen rahaa, vaan mun omalla tilillä. Mä oon ollut aina semmonen ostelemaan asioita, että mä en osta mitään oikein uutena. Paitsi tietokoneen. Tietokoneen mä oon ostanut aina uutena. Ja toki pelikonsolit ja puhelimen. Mä ostan kaiken uutena, paitsi vaatteet. Mä aina odotan, että se uusi laite ei enää oo erityisen uusi. Mä haluan nähdä, että se laite on hyvä. Ihmiset tykkää siitä niin kuin arvostelujen perusteella. Mä kerkeen katsoa YouTubesta jotain arvosteluita laitteesta, mitä mä oon hommaamassa. Ja että mä oikeasti tiedän, mitä mä ostan. Ja Kickstarter ja vastaavat sivut, niillähän sä ostat tuotteen ennen kuin sitä on edes välttämättä olemassa. Ja mä oon pari kertaa hairahtunut sinne. Ensimmäisellä kerralla mä ostin kuulokkeet. Semmoset nappikuulokkeet, en muista merkkiä. Ne vaikutti silloin tosi hyvältä ja sit se mun pledge sinne oli tyyliin 30. Ja mä ajattelin, että mulla on varaa hävitä se 30, jos ei sitä tuotetta sit ikinä oikeasti tule. Ja lopputulos oli, että se tuote tuli ja ne oli älyttömän hyvät. Ja koska mä pledgesin niin ajoissa, niin mä sain tyylin 2 yhden hinnalla. Ja sit mä käytin nyt töissä, tein silloin uimahallisiivousta täällä Keski-Suomen alueella ja niin mulla muutaman kerran putos uima-altaan pohjaan ja uppos sinne jonnekin hemmetti 4 metrin syvyyteen. Ja ne kesti monta vuotta ja pari niistä kuulokkeista toimii yhä edelleen tänäkin päivänä. Tosin vaan silleen, että toinen kuuloke toimii. Ja se laturiasema, oma akku, niin se on ollut entinen jo pitkään. Tuo oli hyvä hankinta. Siitä jäi semmonen voittajafiilis. Sitten aika kuluu eteenpäin ja tulee mikäs tää nyt on? Mä olin lähdössä Inttiin. Oli itse asiassa yli vuosi, että mä lähden Inttiin. Mä pongasin Kickstarterissa semmosen kuin Kodama Obsidian 3D-tulostimen, josta mä olin haaveillut monta vuotta. Ja sit mulla oli tyyli just silleen, että kesä oli lopuilla, mä olin saanut just kesätyömassit. Ja mä olin silleen, että hitto, mä hommaan ton. Ja sittenhän se ei nyt ollut ihan niin helppo homma. Mä linkkasin sen Janille, eikä ei Lihapullalle, mun yrityskumppanille ja hyvälle ystävälle. Lihapulla oli, että hitto, että nyt on hyvä hinta. Se oli joku 350 €. Silloin ei ollut ihan hirveän yleistä, että jengillä oli 3D-tulostimia. Tästä on jo monta vuotta, tämä on ollut ehkä 2017. Se oli tosi hyvä. Siitä oli muutama video ulkona, niin kuin influenssereita, ketkä oli tehnyt videoita siitä. Ja ne oli saanut semmoset niin kuin prototyypit. Ja ne arvosteli sen, että on tosi hyvä laite, kannattaa ostaa, vahva suositus. Ja totta kai siinä oli se, että he oli saanut siitä korvauksen, he oli saanut sen laitteen ja että se oli ehkä vähän puolueellinen arvostelu. Me tiedettiin se, mutta me oltiin sitä mieltä, että ne on hemmetin siistejä laitteita ja me halutaan tämmöstä. Me pistettiin ne tilaukseen, me tilattiin siihen lisäksi filamenttia eli sitä tulostusmateriaalia. Sitten me tilattiin jotain lämpölevyjä ja varaosia ja kaikkea tommoista niinku krääsää siihen.
mistä on sitten hyötyä pitemmän päälle. Me haaveiltiin, että me tuon toinen meidän silloiselle toimistolle. Ja olikohan meillä toimistoa vielä silloin? Ei meillä kyllä Salee ollut. Mut et meidän niinku tuleva toimisto. Joo, ei meillä ollut, ei meillä ollut vielä silloin edes yritystä. Mutta viiä ne meidän koteihin ja sit voidaan tulostella niinku kuitenkin vähän vuorotellen ja käyttää niitä fiksusti. Ja sit kun hommataan toimisto, niin viiää toinen ainakin toimistolle. Aika kulu, tilaukset meni sisään, tuli vahvistukset. Ne postas tosi aktiivisesti Kickstarteriin, tuli päivityksiä, että tämä tulostimen prototyyppi on nyt valmistunut ja me ollaan lähetetty influencereille nämä testiin ja Yes, influencerit rakasti meidän tuotetta ja sieltä tuli tosi hyvät niin kuin fiilikset. Ja sitä kesti ehkä vuoden verran. Ja sitten tuli se aika, kun niiden piti lähettää ne. Ja ne ei lähettänyt niitä, koska tuli odottamaton ongelma. Sekin on vielä ihan ok, koska monimutkainen laite ja vuosi oli 2017. Tää siis me saatettiin pledgettää jo joskus 2016. Ihan siis todennäköisesti. Ja me odotettiin innoissaan. Se into vähän laantui, koska me ei saatu sitä meidän tuotetta. Ja sit tuli uudet ajat. Mä lähdin Inttiin tammikuussa 2018. Ja meillä ei ollut sitä laitetta. Ja me oltiin vielä vitsailtu, että hemmetti, että me kerkeä lähtee Inttiin ja me ei saada sitä. Vuosi kuluu, aktiivisuus hiljenee vähän siellä Kodaman sivuilla. Updateja ei tule enää niin paljon. Ja ihmiset alkaa miettiä, että mitähän tässä oikein tapahtuu. Sitten ne ilmoitti, että he on relocateannut, että heidän toiminta on muuttanut maasta toiseen. Se tyyli lähti jostain Saksasta ja muutti jonnekin etelän maihin. Ja oltiin silleen, että ok, no nyt se aktivoituu tästä. Ja se aktivoitu siitä. Taas tuli päivityksiä aktiivisesti ja hommat rullas. Tuli syyskuu 2018, mä pääsin armeijasta. Ja meidän vitsi siitä, että mä pääsen Intistä ennen kuin tulee mitään oikeata päivitystä, piti paikkansa. Aikaa kului, tuli 2019 ja 2019 meni. 2020 alkoi korona ja silloin Kodama ilmoitti, että he on siirtynyt etätöihin koronan takia ja tää hidastaa toimintaa. Ja näette laitteiden valmistusta, mutta ollaan ihan loppumetreillä, että enää ihan kuukausipari. Kuukausipari kulu ja Kodama käytännössä katosi yrityksenä. Sitä ei enää ollut olemassa. Se Kodaman toimitusjohtaja, en muista herran nimeä, sitä ei enää ollut olemassa. Ei löytynyt mistään. Ja ihmiset oli, että onko meitä huijattu? Onko meidät skämmätty? Se projekti möi niin kuin varmaan 10 kertoja enemmän mitä oli tavoitteena. Ne teki ihan hirveät massit, ne möi ihan hirveä määrä lisäosia ja ne piti sitä hypeä yllä monta vuotta. Kunnes kaikki katosi. Sitten me oltiin luovuttu toivosta. Ihmiset oli googletellut sitä yrityksen tietoja ja se oli yli haettu konkurssiin. Ja se oli hävinnyt kokonaan, ei mitään tiedotteita. Menee aikaa. Ja yhtäkkiä Kickstarteriin, jossa se projekti oli edelleen aktiivinen ja siihen pystyi edelleen laittaa rahaa. Ja Kickstarteri ei kiinnostunut mistään ilmoituksista tai valituksista. Ihmiset halusivat rahoja takaisin, kellekään ei vastattu mitään. Sitten se aktivoitu ja sieltä tuli se vanha omistaja ja hän sanoo tyyliin, että hän joutui vaihtamaan omaa nimeensä. Että ei missään nimessä ollut skämmi, nämä laitteet on edelleen toimituksessa ja kaikki on hyvin. Että te voitte luottaa meihin, me hoidetaan tää, ollaan aina hoidettukin. Ette oo. Okei, Kodamalla on joku laite, jonka ne on joskus puskenut pihalle. Ja sekin on tyylin 3D-printeri ja sitä saa yli vieläkin kaupasta.
Mutta tää toinen oli ihan täys farssi. Ja sit kun ihmiset kyseli siitä yrityksestä, että miksi on konkossa, niin se oli väärää tietoa, ei oikeasti ole. Että kaikki rekisterit näyttää aivan väärin, että fake news. Ja se oli aivan täys niin kuin katastrofi. Aikaa kulu ja sitten eräänä päivänä Kickstarterilta tuli sähköposti, että tämä projekti on bännätty, että tämä on huijausta ja teidän rahat on menetetty. Ja sitten se Kickstarterin vastaus oli tyylillä, että koska käyttäjät eivät ole itse ilmiantaneet, että epäilevät kyseessä olevan huijauksen, he ovat sitoutuneet tähän huijaukseen, joka on ollut Kickstarterin käyttöehtojen vastainen diipadabaduu, ja on nyt bännätty. Rahoja ei palauteta, koska ne on jo maksettu. Me menetettiin siis yhteensä varmaan joku 1 000 verran rahaa. Ja sehän harmitti. Ja meillä ei vielä tähän päiväänkään mennessä 3D-printeri. Jos pongat joskus hyvän 3D-printeritarjouksen jostain oikeasta kaupasta, niin vinkkaa se meille vaikka Discordissa, koska me ollaan kiinnostuneita ostaa edelleen 3D-printeri tänne meidän toimistolle. Koska oishan se nyt kiva. Kiva laite. Mä oon ihan haltiossani kaikista 3D-printtausvideoista ja muista. Se on jotenkin tosi tyydyttävää katsoa. Ja etenkin kaikki timelapset ja muut. Jos täällä on joku sisällön tuottaja, jolla on 3D-tulostin, tehkää timelapse. Mä voin katsoa sitä. Vaikka tekisitte semmoisen siis 10 tunnin pitkän videon, missä se tulostaa, niin mä pistän sen tuohon TVCen pyörimään ja se pyörii täällä. Ilmasta watch timea kuule. Mut joo. Meitä skämmättiin siinä. Ja sen jälkeen mä en oo oikeastaan Kickstarterista uskaltanut tilata yhtään mitään. Mä välillä aina selailen sitä ja Indiegogoota, mutta ei uskalla tilata. Ainut asia, mitä mä oon sen jälkeen tukenut, oli Finnish Army Simulator, josta mä ostin sen packin. En muista paljonko mä siitä maksoin. Halusin sen pelin, sain sen pelin, ja se peli ei ollut yhtään sitä, mitä oli alusta alkaen luvattu, vaan se oli aika pettymys. En tiedä, onko se parantunut tähän päivään mennessä, vai vieläkö se on sitä samaa itsensä toistoa ja vastaavaa, koska traileri ei ollut sitä, mitä se peli oli. Se harmittaa aika paljon. Ja harmittaa yhä edelleen. Etenkin myös sen takia, koska jostain syystä mä jouduin sitten lopulta ostamaan sen pelin Steamista, koska se mun avain lakkas toimimasta. Ja se tavallaan niinku julkaisi ja peru sen mun avaimen. Ja mä menetin sen pelin. Joten mä en oikein tiedä. Mä oon vähän niinku maksanut sit pelistä 2 kertaa. Ja ei voi tietää. Mut mun kokemukset tämmöisistä palveluista on vähän heikkoja. Mut mä mietin, että jos siellä on jotain tyyppejä, ketä on tilannut vaikka ihan sama Kickstarter, Indiegogo tai joku muu joukkorahoituspalvelu. Oot sä tilannut sieltä tavaraa? Oot sä saanut se? Onko se ollut minkä laatusta? Onko sulla ollut vaikka asiakaspalvelun kanssa tekemistä ja miten se on sujunut? Mitä palvelua sä suosittelet? Missä on niinku ollut kaikkein parasta? Onko sä tilannut pelejä tolleen? Koska nykyään sekin on asia. Koska moni ostaa pelejä ennakkoon. Ja se on ihan oma keskustelunsa, että kuinka vörttiä toimintaa se on. Mutta onko sä hairahtunut vaikka ostaa jonkun tosi huonon pelin ja maksaa siitä jonkun ihan jumalattoman summan, mitä sä et ole sit saanut kuitenkaan takaisin, vaan oot joutunut elämään sen pelin kanssa. Mä veikkaan, että ainut peli, mistä mä oon valmis ennakkotilaamaan, on tällä hetkellä GTA 6, mut musta tuntuu, että mä saan sen Kodaman 3D-tulostimen ennen kuin se GTA 6 julkaistaan, koska eihän noita trailereita on vielä tullut edelleenkään toista ja se pitäisi 5 vuoden päästä tulla pihalle sen peli. Mut koska ei voi tietää, saa nähdä kuinka käy. Kerro sun kokemuksia ennakkoon ostetuista asioista. Onko mennyt hyvin, onko mennyt huonosti? Jos et ole harrastanut, miksi et ole harrastanut? Mitkä on sun perustelut? Ja joo. Ei mulla oikeastaan muuta. Jätä ihan vapaamuotoista kommenttia tonne alle, niin ihmetellään yhdessä. Meikäläinen on Hemmuliks, a.k.a. Riku
me nähdään ensi videolla. Se on moro.